Oppitunti 1. Esineiden palauttaminen. Oletko koskaan heittänyt jotain niin, että se kääntyy? Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka heittotekniikat voivat vaikuttaa lentorataan. Täsmälleen. Jos se tehdään oikein, se voi palata sen heittäjälle. Se on kuin bumerangiefekti. On kiehtovaa nähdä se toiminnassa. Pidän siitä, kuinka fysiikka on osansa näissä yksinkertaisissa toimissa. Minä myös. Se saa minut arvostamaan niitä pieniä asioita, jotka usein unohdetaan. Meidän pitäisi joskus kokeilla tätä tekniikkaa. Se olisi hauska haaste. En malta odottaa nähdäkseni, kuinka hyvin voimme hallita sen yhdessä. Oppitunti 2. Ruokaostokset. Onko sinulla suosituksia ruokaostoksille? Yleensä vertailen hintoja eri kauppojen välillä ennen ostamista. Se on fiksu strategia. Se auttaa säästämään rahaa pitkällä aikavälillä. Täysin. Lisäksi pidän alennusmyynnistä ja alennuksista silmällä. Hieno idea. On aina mukavaa löytää hyviä tarjouksia tärkeistä asioista. Ja yritän myös tehdä listan ennen lähtöä välttääkseni impulssiostoksia. Se on hieno vinkki. Järjestäytyminen voi todella auttaa budjetoinnin kanssa. Kyllä, ja se tekee ostokokemuksesta paljon sujuvamman. Käytän ehdottomasti neuvojasi seuraavan kerran kun käyn ruokaostoksilla. Oppitunti 3. Kuntosalivoitto. Käyn yleensä kuntosalilla nostamaan painoja, siitä on tullut tärkeä osa rutiinia. Se kuulostaa hienolta. Oletko äskettäin yrittänyt nostaa painavampia painoja? Kyllä, olen nostanut painojani vähitellen haastaakseni itseäni enemmän. Se on mahtavaa. Olen aina halunnut kokeilla painonnostoa, mutta en ole koskaan päässyt siihen. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se voi olla todella voimaannuttavaa. Olen kuullut, että se lisää voimaa ja itseluottamusta. Se todella tekee. Lisäksi hyvästä harjoituksesta saadut endorfiinit ovat uskomattomia. Näen sen. Ehkä minun pitäisi joskus liittyä kanssasi kuntosalille. Haluaisin sen. Voimme motivoida toisiamme saavuttamaan kuntotavoitteemme. Oppitunti 4. Wifi-nollaus. Korjata. Anna minun nollata wifi puolestasi, odota hetki. Kiitos. Minulla on ollut vaikeuksia muodostaa yhteyttä internettiin. Ei hätää. Joskus nopea nollaus voi ratkaista monia ongelmia. Arvostan apuasi. On turhauttavaa, kun tekniikka ei toimi. Ymmärrän täysin. Se voi olla niin ärsyttävää, kun tarvitset vakaan yhteyden. Kyllä. Yritin katsoa videota, ja puskuroineiti sai minut hulluksi. Varmistan, että kaikki toimii taas moitteettomasti minuutin kuluttua. Odotan sitä innolla. Haluan todella seurata suosikkiohjelmiani. Siinä mennään. Sinun pitäisi olla nyt valmis. Kerro minulle, jos tarvitset jotain muuta. Oppitunti 5. Rollerblade Adventure. Sitten kaikki ihmiset, 50 tai enemmän, nousevat polkupyörilleen tai rullaluistimille. Kuulostaa hauskalta tapahtumalta. Osallistutko usein? Kyllä, käymme yleensä ryhmälenkillä joka viikonloppu.
Sen täytyy olla virkistävää. En ole koskaan rullaluistellut sellaisessa ryhmässä. Se on loistava tapa nauttia ulkoilusta ja tavata uusia ystäviä. Voin kuvitella. Energian täytyy tarttua niin moniin ihmisiin. Täysin. Ajellaan puiston läpi ja joskus järjestetään minikilpailuja. Se kuulostaa jännittävältä. Haluaisin joskus liittyä joukkoonne. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja pitää hauskaa. Oppitunti 6. Reseptiuteliaisuus. Toki, olen aina valmis kokeilemaan jotain uutta. Millainen resepti on kyseessä? Se on ainutlaatuinen käänne klassiseen ruokalajiin, josta uskon sinun todella nauttivan. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan, kun resepteissä on odottamattomia makuja. Täsmälleen. Siinä yhdistyvät makeat ja suolaiset elementit, jotka toimivat yllättävän hyvin yhdessä. Olen ehdottomasti kiinnostunut. Milloin aiot tehdä sen? Ajattelin tehdä sen tänä viikonloppuna. Haluaisitko liittyä? Autan mielelläni. Yhdessä ruoanlaitto on aina hauskempaa. Hienoa. Kerään kaikki tarvitsemamme ainekset. Täydellinen. En malta odottaa, miten se käy. Oppitunti 7. Huonepalvelu. Anteeksi, minulla on nälkä. Voinko tilata ruokaa huoneeseeni? Tietenkin. Mihin olet tuulella? Voisin syödä pizzaa tai ehkä hyvän hampurilainen. Molemmat kuulostaa herkulliselta. Ehkä voimme tilata vähän jokaista. Se on hieno idea. Jakaminen on aina hauskempaa. Olen samaa mieltä. Katsotaanpa valikosta mahdollisia erikoisuuksia. Hyvää pohdintaa. Toivottavasti heillä on myös maukkaita alkupaloja. Kyllä. Siipien tai natsojen puoli olisi täydellinen. Soitan heti huonepalveluun. En malta odottaa, että pääsen sisään. Oppitunti 8. Kulinaarinen paratiisi. Olen aina haaveillut vierailemisesta kulinaarisessa paratiisissa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mistä olet huolissasi? Olen huolissani kielimuurista ruokaa tilattaessa. Se on ymmärrettävää. Se voi olla hankalaa vieraassa maassa. Kyllä, haluan varmistaa, että ymmärrän valikon ja ainekset. Ehkä voisimme oppia joitain peruslauseita ennen kuin lähdemme. Se auttaisi ehdottomasti. Haluan tuntea oloni itsevarmaksi tilatessasi. Lisäksi se parantaisi yleistä kokemusta uusien ruokien kokeilemisesta. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan erilaisia ruokia ilman huolta. Oppitunti 9. Uraharjoittelu. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Oletko aloittanut sen uran? Kyllä, olen ottanut ensimmäiset askeleet ja ilmoittautunut joillekin asiaan kuuluville kursseille. Se on upeaa. On hienoa nähdä sinun ryhtyvän toimiin kohti tavoitteitasi. Kiitos. Olen innoissani uusien taitojen oppimisesta ja kokemuksen saamisesta. Mihin osa-alueeseen keskityt tällä uralla? Olen erityisen kiinnostunut markkinoinnista ja yhteydenpidosta yleisöön. Se on tärkeä taito. Yleisön ymmärtäminen voi vaikuttaa valtavasti. Kyllä,
ja olen innokas soveltamaan oppimaani todellisissa tilanteissa. Uskon, että teet mahtavia asioita. Intohimosi paistaa läpi. Oppitunti 10. Kuntolaitteet. Kyllä, voimme käyttää hyppynarua, vastusnauhoja ja jopa joogamattoa. Kuulostaa kattavalta harjoitussuunnitelmalta. Se todella on. Jokainen laite on kohdistettu eri lihasryhmiin. Rakastan, kuinka monipuolisia nuo työkalut voivat olla erilaisiin harjoituksiin. Täsmälleen. Lisäksi niitä on helppo käyttää kotona tai puistossa. Arvostan sitä, kuinka helposti ne tekevät kuntoilun kaikille. Kyllä, ja ne ovat loistavia voiman ja joustavuuden rakentamiseen. Olen innoissani voidessani sisällyttää ne rutiiniini. Tehdään aikataulu, jotta voimme pitää toistemme vastuullisia. Oppitunti 11. Englanti ja sen ulkopuolella. Englannissa ja ympäri maailmaa on niin paljon tarjottavaa. Tietenkin. Lontoo on suosittu turistien keskuudessa, jotka tulevat katsomaan monia nähtävyyksiä. Täysin. Historia ja kulttuuri ovat todella kiehtovia. Olen kuullut, että museoissa ja gallerioissa on pakko käydä. Kyllä, jokainen kertoo ainutlaatuisen tarinan kaupungin menneisyydestä. Ja puistot tarjoavat ihanan pakopaikan vilkkailta kaduilta. Täsmälleen. Se on täydellinen sekoitus kaupunkielämää ja luontoa. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kaikkea Lontoon tarjottavaa. Siitä tulee varmasti unohtumaton kokemus. Oppitunti 12. Saaristoehdotukset. Jos voisin ehdottaa saarikohdetta, se olisi ehdottomasti Barbados. Mielestäni Barbados olisi hyvä valinta. Rannat ovat upeita. Täysin. Kristallinkirkkaat vedet ja valkoiset hiekkarannat ovat henkeä salpaavia. Lisäksi paikallinen kulttuuri ja ruoka ovat uskomattomia. Kyllä, ja tarjolla on niin monia aktiviteetteja snorklauksesta patikointiin. Se kuulostaa täydelliseltä lomalle, joka on täynnä seikkailua ja rentoutumista. Voin vain kuvitella löhöileväni rannalla viileän juoman kanssa. Minä myös. Meidän pitäisi joskus suunnitella yhteinen matka sinne. Olen mukana. Se olisi unohtumaton pakopaikka. Oppitunti 13. Puutarhanhoidon ilo. Monet ihmiset nauttivat kauniiden kukkien tai hörkullisten vihannesten kasvattamisesta puutarhassa. Täysin. Puutarhanhoito voi olla niin palkitseva harrastus sekä esteettisesti että käytännössä. Rakastan ajatusta kasvien hoitamisesta ja niiden kukoistamisen seuraamisesta ajan myötä. On kiehtovaa, kuinka pienestä siemenestä voi tulla jotain eloisaa ja täynnä elämää. Lisäksi mikään ei vastaa tuoreiden vihannesten makua, jotka olet kasvattanut itse. Eikö? Kotimaiset tuotteet eivät ole vain herkullisia, vaan myös terveellisempiä kuin kaupasta ostetut. Ja puutarhanhoito on loistava tapa viettää aikaa ulkona ja olla yhteydessä luontoon. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on terapeuttista ja voi auttaa vähentämään stressiä. Oletko harkinnut oman puutarhan perustamista? Oppitunti 14. Kotityöt. Talossa asuessa on aina kotitöitä tehtävänä. Se on niin totta. Se voi tuntua toisinaan ylivoimaiselta, eikö niin? Kyllä, näyttää siltä, että aina on jotain, joka vaatii huomiota siivouksesta järjestämiseen.
Tiedän. Huomaan usein tekeväni loputtoman tehtävälistan. On tärkeää pysyä sen päällä, mutta se voi olla uuvuttavaa. Täysin. Mutta mielestäni tehtävien jakaminen pienempiin osiin auttaa paljon. Se on loistava strategia. Se tekee työstä vähemmän pelottavaa. Ja palkitsevaa, kun tarkistat jokaisen tehtävän, eikö niin? Kyllä. Lisäksi puhdas koti tuntuu aina kutsuvammalta ja mukavammalta. Oppitunti 15. Moottorihäiriö. Voi ei. Mitä autolle tapahtui? No, ajoimme keskellä ei mitään, kun moottori alkoi pitämään outoja ääniä. Se kuulostaa hälyttävältä. Onnistuitko vetäytymään turvallisesti? Kyllä, onneksi. En halunnut ottaa riskiä hajota kokonaan. Se on helpotus. Oletko soittanut tiepalveluun? Tein, ja he sanoivat olevansa täällä noin 30 minuutin kuluttua. Sillä välin voimme nauttia maisemista odottaessamme. Se on hyvä idea. Täällä on todella rauhallista vaikeuksista huolimatta. Kyllä, joskus odottamattomat pysähdykset johtavat kauniisiin hetkiin. Oppitunti 16. Aamurutiini. Tästä on hyvä aloittaa päivä. Mitä seuraavaksi? Keitän kahvia ja syön nopean aamiaisen tankkaamaan. Kuulostaa täydelliseltä. Lämmin kuppi kahvia saa aamun todella käyntiin, eikö niin? Varmasti tekee. En voi toimia ilman sitä. Entä sinä? Yleensä nappaan smoothien, se on nopea ja antaa minulle energiaa päivään. Se on loistava valinta. Ravinteikas ja herkullinen. Aamiaisen jälkeen haluan suunnitella päivän tehtäväni. Suunnittelu on avainasemassa. Se auttaa pitämään kaiken järjestyksessä ja hallittavissa. Täsmälleen. Varmistetaan, että meillä molemmilla on rutiinit valmiita tuottavaan päivään. Oppitunti 17. Matkan kesto. Oletko miettinyt matkasi kestoa? Kyllä, aion mennä noin 2 viikoksi. Kuulostaapa kivalta pituudelta. Se antaa sinulle tarpeeksi aikaa tutkia. Täsmälleen. Haluan nauttia kulttuurista ja todella kokea paikka. 2 viikkoa mahdollistaa myös rentoutumisajan, mikä on tärkeää. Täysin. En halua kiirehtiä kaikkea. Oletko miettinyt, missä paikoissa haluat ehdottomasti käydä? Kyllä, minulla on luettelo pakollisista nähtävyyksistä ja myös piilotettuja helmiä. Se on hieno lähestymistapa. Suosittujen paikkojen ja paikallisten suosikkien tasapainottaminen on tärkeää. Oppitunti 18. Joukkueen suorituskyky. Hei. Luin raportin tänä aamuna. Ai, todella. Mitä löysit? Luvumme ovat nousseet, mikä on loistava uutinen joukkueelle. Se on hienoa kuulla. Se osoittaa, että kova työmme tuottaa tulosta. Täysin. Uskon, että viimeaikaiset strategiamme alkavat vaikuttaa. Kyllä, on rohkaisevaa nähdä myönteisiä tuloksia kaiken tekemämme työn jälkeen. Meidän pitäisi juhlia tätä virstanpylvästä ja motivoida joukkuetta entisestään. Olen samaa mieltä.
Pieni tunnustus voi parantaa moraalia paljon. Suunnitellaan pieni kokoontuminen tunnustaaksemme kaikkien panoksen. Oppitunti 19. Asteittainen edistyminen. Älä huoli. Aloitamme hitaasti ja lisäämme vauhtiamme vähitellen. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Haluan tuntea oloni mukavaksi edistyessämme. Täsmälleen. On tärkeää rakentaa itseluottamusta ennen kuin ryntää kovemmin. Arvostan tätä lähestymistapaa. Se tekee matkasta hallittavamman. Lisäksi sen avulla voimme nauttia prosessista sen sijaan, että kiirehdimme sen läpi. Kyllä. Oppimisen tulee olla hauskaa, ei stressaavaa. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Minä myös. Siitä tulee palkitseva kokemus meille molemmille. Muista juhlistaa saavutuksiamme matkan varrella. Oppitunti 20. Johdonmukaisuus käytännössä. Kuuntele, johdonmukaisuus ja harjoittelun jatkaminen ovat avain parantumiseen. Olen täysin samaa mieltä. Se on ainoa tapa todella nähdä edistyminen ajan myötä. Täsmälleen. Pienetkin päivittäiset ponnistelut voivat johtaa merkittäviin tuloksiin. Se on totta. On tärkeää, ettet lannistu takaiskuista. Kyllä, sinnikkyys erottaa menestyjät niistä, jotka eivät menesty. Pidän sen mielessä. Kyse on positiivisen asenteen säilyttämisestä. Ja toistensa tukeminen voi helpottaa matkaa. Täysin. Pidetään toisiamme vastuullisina harjoitellessamme. Kuulostaa suunnitelmalta. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme. Oppitunti 20. Kuntosalin käyttömukavuus. Käyn lähellä olevalla kuntosalilla, se on kätevä ja siinä on kaikki tarvittavat laitteet. Se kuulostaa täydelliseltä. Kun kuntosali on lähellä, on helpompi pysyä johdonmukaisena. Kyllä, voin mahtua treeneihin aina kun minulla on vapaa-aikaa. Se on niin tärkeää. Kyse on siitä, että kuntoilu tulee osaksi rutiiniasi. Täsmälleen. Lisäksi kuntosali tarjoaa tunteja, jotka pitävät asiat mielenkiintoisina. Se on hienoa. Ryhmätunnit voivat olla motivoivia ja hauskoja. He todella ovat. On mukavaa olla osa yhteisöä, joka kannustaa toisiaan. Rakastan sitä harjoittelua. Se tekee kokemuksesta nautittavamman. Suunnitellaan mennä yhdessä joskus, se voisi olla hyvä tapa pysyä motivoituneena. Oppitunti 22. Sijoitetun pääoman tuoton mittaaminen. Kuinka mitataan sijoitetun pääoman tuottoa tehokkaasti? Meidän on analysoitava konversioita ja sitoutumismittareita tarkasti. Tuossa on järkeä. Näiden lukujen ymmärtäminen voi ohjata strategioitamme. Täsmälleen. Voimme arvioida, mikä toimii ja mikä vaatii parantamista. On myös tärkeää, että sinulla on selkeät menestyskriteerit. Kyllä, tiettyjen tavoitteiden asettaminen auttaa meitä seuraamaan edistymistämme. Ja säännölliset tarkastukset pitävät meidät tavoitteidemme mukaisina. Täysin. Kyse on ennakoivasta lähestymistavastamme. Varmista, että dokumentoimme kaiken tulevaa käyttöä varten. Oppitunti 23. Varaukset verkossa. Oletko koskaan aikaisemmin varannut hotellihuoneen verkossa?
Kyllä, minulla on. Se on kätevä ja säästää paljon aikaa soittamiseen verrattuna. Olen täysin samaa mieltä. Voit vertailla hintoja ja lukea arvosteluja välittömästi. Täsmälleen. Lisäksi näet kaikki saatavilla olevat mukavuudet yhdellä silmäyksellä. Tämä helpottaa täydellisen yöpymispaikan valitsemista. Ja voit usein löytää eksklusiivisia tarjouksia, joita ei ole saatavilla muualta. Pidän siitä, kuinka käyttäjäystävällisiä useimmat varaussivustot ovat nykyään. Kyllä. Se on kuin matkatoimisto olisi käden ulottuvilla. Onko sinulla suosikkisivusto, jota haluat käyttää varaamiseen? Oppitunti 24. Syntymäpäiväyllätys. Yllätetään heidät heidän varsinaisena syntymäpäiväänsä, siitä tulee ikimuistoinen. Olen varma, että he ovat innoissaan juhliessaan kanssamme. Täysin. Yllätysjuhlat tekisivät siitä vielä erikoisemman. Kyllä. Voimme sisustaa ja suunnitella hauskoja aktiviteetteja. Entä kakku? Kaikki rakastavat herkullista syntymäpäiväkakkua. Hieno idea. Meidän pitäisi myös miettiä heidän suosikkimakujaan. Ja ehkä joitain pelejä pitämään ilmapiirin elävänä. Se kuulostaa täydelliseltä. Tehdään tästä syntymäpäivä ikimuistoinen. Olen innoissani nähdessäni heidän reaktioidensa, kun he kävelevät sisään. Oppitunti 25. Haven. Voitko kertoa lisää mainitsemastasi kampaamosta? Sitä kutsutaan Havniksi, ja heillä on taitavia stylistejä, jotka todella tuntevat taitonsa. Tuo kuulostaa lupaavalta. Mitä palveluita he tarjoavat? Ne tarjoavat kaiken hiustenleikkauksista värihoitoihin ja muotoiluun. Rakastan sitä. Hyvä salonki voi muuttaa ulkonäköäsi valtavasti. Ehdottomasti. Lisäksi heidän ilmapiirinsä on todella vieraanvarainen ja rentouttava. Se on tärkeää. Mukava ympäristö voi parantaa koko kokemusta. Täsmälleen. Tunnen oloni aina nuoremmaksi käytyäni siellä. Täytyy harkita ajan varaamista. Oppitunti 26. Odotan palautuksia. Milloin saat sen takaisin, sanoivatko he? He sanoivat, että käsittely voi kestää jopa 48 tuntia. Se ei ole liian pitkä, mutta se voi tuntua ikuisuudelta, kun odotat. Tiedän, mitä tarkoitat. Näissä tilanteissa on aina vaikea olla kärsivällinen. Toivon vain, että kaikki menee hyvin ilman ongelmia. Kyllä, ja on hyvä pitää heihin yhteyttä päivitysten saamiseksi. Varmistan, että teen sen. Kommunikaatio on näissä tapauksissa avainasemassa. Täysin. Se auttaa helpottamaan mahdollisia huolia odottaessasi. Peukut pystyssä, että kaikki järjestyy pian. Oppitunti 27. Tupakoinnin haasteet. Kaikki ovat yhtä mieltä siitä, että tupakoinnin lopettaminen on hyvä idea. Täysin. Sillä on monia terveyshyötyjä ja se parantaa yleistä hyvinvointia. Mutta jos tupakointimme liittyy tunneongelmiin, se voi olla monimutkaisempaa. Se on totta. Emotionaaliset siteet voivat tehdä lopettamisesta paljon vaikeampaa. On tärkeää käsitellä nämä taustalla olevat ongelmat ensin. Kyllä, tuen hakeminen ystäviltä tai ammattilaisilta voi olla hyödyllistä.
Mielestäni emotionaalisen tuen yhdistäminen lopettamissuunnitelmaan on paras tapa. Ehdottomasti. Kyse on kattavan menestysstrategian luomisesta. Ihailen niitä, jotka yrittävät saada aikaan myönteisiä muutoksia elämässään. Oppitunti 28. Muutto Australiaan. Tiesitkö, että 1800-luvun puoliväliin mennessä monet britit muuttivat Australiaan? Kyllä, he tekivät. He etsivät uusia mahdollisuuksia, usein aloittaakseen maatilan. Täsmälleen. Jotkut etsivät myös kultaa ja parempia elinoloja. On kiehtovaa, kuinka muuttoliike on muokannut Australian historiaa ja kulttuuria. Kyllä, ja se johti merkittävään väestönkasvuun tuona aikana. Ihailen heidän seikkailuhenkeään etsiessään uutta elämää kaikkialla maailmassa. On täytynyt olla sekä jännittävää että pelottavaa jättää kaikki taakseen. Täysin. He ottivat suuria riskejä paremman tulevaisuuden mahdollisuudesta. On hämmästyttävää ajatella, kuinka nuo varhaiset uudisasukkaat vaikuttivat Australiaan nykyään. Oppitunti 29. Muistojen luominen. Tästä matkasta tulee mahtava. Minäkin odotan innolla. Meillä on niin monia muistoja jaettavaksi. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin ja kokeilemaan erilaisia ruokia. Kyllä, ja seikkailumme ovat tarinoita kerrottavana vuosia. Kyse on yhdessä luomistamme kokemuksista. Täsmälleen. Jokainen hetki lisää matkamme rikkautta. Toivon, että voimme ottaa upeita kuvia muistettavaksi. Varmasti. Kuvien avulla voimme elää muistot uudelleen myöhemmin. Tästä tulee unohtumaton kokemus meille molemmille. Oppitunti 30. Kokoontuminen yhteen. Tietysti mitä enemmän, sen hauskempaa. Olen iloinen, että olet sitä mieltä. Tuon eväitä kaikille. Se kuulostaa täydelliseltä. Millaisia välipaloja aiot tuoda? Ajattelin siruja ja dippejä, ehkä jopa keksejä. Nämä ovat mahtavia valintoja. Otan juomat mukaan. Mahtava. Siitä tulee mukava levitys meidän tapaamiseen. Kyllä, se luo hauskan, rennon ilmapiirin kaikille. Täsmälleen. Ruoan jakaminen tuo ihmiset aina lähemmäksi toisiaan. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan illasta kaikkien kanssa. Oppitunti 31. Tylsät liijykynät. Oletko koskaan huomannut, kuinka paljon käytetystä kynästä tulee tylsä pää? Kyllä, on mielenkiintoista kuinka nopeasti ne kuluvat, kun niitä käytetään usein. Täsmälleen. Tylsä kynä voi tehdä kirjoittamisesta tai piirtämisestä melko turhauttavaa. Todellakin voi. Siksi teroittimen pitäminen lähellä on hyvä idea. Kyllä, sen teroittaminen voi vaikuttaa valtavasti siihen, kuinka hyvin se kirjoittaa. Se on kuinka meidän on huolehdittava työkaluistamme saadaksemme parhaat tulokset. Täysin. Pienellä ylläpidolla pääsee pitkälle, eikö niin? Varmasti. Kyse on sen varmistamisesta, että olemme valmiita kaikkeen mitä teemme. Muistan pitää kynäni tästä lähtien terävinä. Oppitunti 32. Vaihtoehtojen tutkiminen. Matkustaminen tarjoaa enemmän joustavuutta kuin useimmat ihmiset ymmärtävät.
Olen samaa mieltä. Se on hyvä tutkia syrjäiseltä polulta. Täsmälleen. Voit helposti muuttaa suunnitelmiasi ja löytää piilotettuja helmiä. Kyllä, ja tuo spontaanius johtaa usein parhaisiin seikkailuihin. Rakastan ajatusta vaeltamisesta ilman tiukkaa reittiä. Se tekee matkasta jännittävämmän ja raikkaamman. Lisäksi tapaat mielenkiintoisia ihmisiä matkan varrella. Täysin. Nämä yhteydet voivat parantaa matkakokemustasi. En malta odottaa, että pääsen omaksumaan tuon vapauden tulevalla matkalamme. Oppitunti 33. Terveysrutiini. Olen ymmärtänyt, että minun täytyy asettaa terveyteni etusijalle päivittäisessä rutiinissani. Se on hieno päätös. Mitä muutoksia olet tehnyt tähän mennessä? Olen alkanut käydä salilla säännöllisesti ja syödä terveellisemmin. Se kuulostaa fantastiselta. Liikunta todella auttaa ylläpitämään yleistä hyvinvointia. Kyllä, ja tunnen itseni energisemmäksi koko päivän. On hämmästyttävää, kuinka muutamalla muutoksella voi olla näin suuri ero. Täysin. Yritän myös juoda enemmän vettä ja nukkua tarpeeksi. Nesteytys ja lepo ovat niin tärkeitä. Oletko huomannut muita etuja? Ehdottomasti. Mielialani on kohentunut ja olen keskittyneempi työhön. Oppitunti 34. Kulttuuriset mukautukset. Aluksi minulla oli vaikeuksia sopeutua heidän tapoihinsa, kun muutin tänne. Se on ymmärrettävää. Jokaisella kulttuurilla on omat ainutlaatuiset perinteensä. Kyllä, minusta oli haastavaa sopeutua paikalliseen etikettiin ja käytäntöihin. Kuinka onnistuit voittamaan nämä haasteet? Yritin oppia naapuriltani ja kysyä kysymyksiä. Se on fiksu lähestymistapa. Yhteistyö paikallisten kanssa auttaa paljon. Se todella tekee. Nyt tunnen oloni mukavammaksi ja hyväksytyksi yhteisössä. Se on hienoa kuulla. Uusien tapojen omaksuminen voi olla rikastuttavaa. Täysin. Se on avannut silmäni erilaisille näkökulmille. Oppitunti 35. Jatsperintö. Oletko koskaan tutustunut musiikkielämään New Orleansissa? Kyllä. Se on kaupunki, jossa jatsmuusikot soittivat soittimia, kuten trumpetteja ja saksofoneja. Täsmälleen. Eloisa tunnelma herättää musiikin todella eloon. On uskomatonta, kuinka jatsilla on niin syvät juuret tuon kaupungin kulttuurissa. Olen samaa mieltä. Jokainen esitys kertoo tarinan, joka koskettaa kaikkia. Live-jatsin energia on jotain, jota et voi toistaa. Pidän siitä, kuinka se tuo ihmiset yhteen heidän taustastaan riippumatta. Kyllä, musiikilla on universaali kieli, joka yhdistää meidät kaikki. Meidän pitäisi ehdottomasti suunnitella matka kokeaksesi sen omakohtaisesti.